Heipä hei arvoisa YouTube! Täällä jälleen kerran ollaan saunan ihmeellisessä maailmassa. Mutta joo, pelinää saunassa siis jatkuu pitkästä aikaa pienen tauon jälkeen. Tosin mun täytyy sanoa, että mä viime viikolla kuvasin yhden jakson, mutta sitä ei ehkä kannata enää ladata, koska tää on vähän niinku valo-appi, mikä toisaalta taas kumoaa sen, mitä mä sillä videolla selitin. Mä voin vähän kertoa, mitä mä selitin ennen kuin mä lähden tähän itse follow-upiin. Eli mä kerroin siinä videolla, mitä mieltä mä olen Googlesta ja miten mä en sitä oikeastaan niin kuin pidä laisinkaan. Ja varsinkaan tuolla kuluttajapuolella, eli täällä ilmaisten tuotteiden puolella, siellä on seurantaa, vakoilua ja kaikkea törkystä touhua. Mutta nyt päästään siihen follow-up-osastoon sitten, niin musta on tullut Googlen maksava asiakas. Sitä ei olisi ihan heti uskonut. Mulla on ollut tässä nyt koko tämän heinäkuun oikeastaan ollut tällainen niinku muutosvaihe. Ihan ekana mä lähdin siihen, että mä kryptaan kaiken liikenteen, siis ihan kaiken mun nettiliikenteen joka puolella. Mulla on VPN, minkä mä asetin palomuuriin, Proton VPN näitä jotenkin käytän, se on erittäin hyvä. Varmaankin pitkälle paras näistä tarjolla olevista niin sanotuista VPN-palveluista. Ja sähköpostit meni myöskin Protoniin. No, se ei ollut sit kuitenkaan ihan niin hyvä idea, kun mä aluksi ajattelin. Hienoa on, kun kryptataan ja pidetään tiedot suojassa ja näin, mutta käyttöliittymä oli huono. Se ei ole vielä läheskään sillä tasolla, että sähköpostia voisi sitä kautta käyttää niin kuin ammattimaisesti, koska mä vaadin kuitenkin sähköpostilta aika paljon. Ja se tietyissä asioissa se oli tosiaankin niin kuin kohdalla, että Proton Media mä en niin kuin lähde haukkumaan, mutta siinä oli sellaisia ominaisuuksia tai ominaisuuksien puutteita vielä, mikä ei ole mulle hyvä. Esimerkiksi siinä ei ollut subfoldereita, eli tarkoitan alikansioita, eli kun on pääkansio, niin sinne ei voinut sit niin kuin tehdä sisälle kansioita, sinne vaan pystyi laittamaan sähköposteja. Mutta niitä ei voinut siellä sitten enempää organisoida. Se oli iso miinus mulle, koska mä tosiaan haluan organisoida mun sähköpostia, pitää ne hienossa järjestyksessä, että mä tiedän missä mikäkin on ja niin päin pois. Eli nyt sitten kun mä siirsin Gmailista mun sähköpostit sinne, niin se Protonmailin käyttöliittymä teki niistä sellaisia pitkiä hakemistoja. Eli siinä oli se päähakemisto ja sitten oli kautta viiva. Ja sitten oli se alihakemisto. Mutta ne näkyy kaikki sellainen pitkänä listana. Sitten kun niitä hakemistoja on semmoinen 100 kappaletta vaikka, niin se menee aika mahdottomaksi jo löytää mitään. Ja sitten kun se käyttöliittymä ei antanut periksi sen verran, että mä pystyisin antaa enemmän tilaa sille käyttöliittymään, että mä näkisin sen koko hakemiston nimen, vaan se näytti vaan mulle yleensä vaan sen ensimmäisen hakemiston nimen, mutta ei sitten niitä supeja. Eli sen kautta viivan jälkeen olevia juttuja. Tai ehkä alkukirja ei näkyy niistä. Et se ei ollut hyvä ratkaisu. Tosi huono. Sitten on myöskin se, että se näytti vain 50 viestiä per hakemisto. Ja sitten piti mennä niinku painamaan ihan toisesta kulmasta seuraavalle sivulle. Jos niitä halusi selata, silleen ei voinut niinku scrollata vaan alaspäin, että se ei sitä päivittänyt. Iso puute sekin. Et jos sulla on iso inboxi, niin Protonmaili ei ikävä kyllä ole paras ratkaisu vielä tällä hetkellä, mutta ne on luvanneet, että ne laittaa sitä kontikseen. Enemmänkin sitten oli ongelmia mulla kanssa mobiilisovelluksessa. Mun itse asiassa Firefoxin kautta toimi paremmin se kuin sillä omalla sovelluksella. Se sovellus friisasi aina välillä pitkäksi aikaa, 5-6 sekunniksi, että mä pystyin scrollaamaan niitä viestejä. Se oli kans tosi iso semmoinen niin kuin no-no, että ei voinut niinku. Ei, mulla ei ole niin oikeastaan aikaa odottaa, vaan että ne alkaa toimimaan jossain vaiheessa. Mutta kyllä mä lähetin sinne virheraportteja ja varsinkin Twitterissä, niin supportin kanssa olin paljon yhteyksissä. Ja,
ja tosi nopeata vastausta tuli ja sitten yritettiin korjata ja tuli nyt aika tiuhaakin tahtia päivityksiä ProtonMailin clienttiin, mutta niin liian hidasta silti, koska me ei päästy siihen, mitä mä tarvitsen. Okei, no sit mä rupesin etsimään vaihtoehtoja. Eikä niitä oikeastaan oo. Mut miten mä sit päädyin kuitenkin Googleen, niin se on aika uskomatonta, että näin kävi. Mulla on nyt ollut OneDrive, missä mä oon pitänyt mun tiedostoja, kuvia ja tällaisia näin. Mulla on ollut 5 teratavua siellä, 10 € kuussa. 5 teratavua, se kuulostaa tosi hienolta. Ja se on hienoa. Siellä ei pakata kuvia, videoita, ne on just semmoisia kuin ne on ja näin poispäin. 5 teratavua, ei sitä äkkiä täyteen saa. Mut kuitenkin se on vaan 5 teratavua. Ja sitten lisää ei saa. Ei vaan niinku saa. Ja okei. No. Sitten mä katsoin silleen, että no Google on G-suite. Mikä juttu tää on? 14 päivää sais niin trialin. No mä oon siis, no kokeillaan nyt sitten. Et ilmeisesti tällä G-suiten puolella se vakoilu ja tietojen seuraaminen tai tietojen antaminen eteenpäin ei oo niin vakavaa, tai niin, siis ne ei sitä siellä tee sillä tavalla, kun ne tekee jotain kuluttajapuolella. En mä kyllä tiedä, miksi ne tekisi, koska periaatteessa sama järjestelmä. Mut joo. Sitten siellä on, mä sanotaan niin paljon käyttäjälle. No okei, mennään näihin kohta. Mutta joo, otin sen. No, testataan ja katsotaan, mikä se on. Sitten mä rupesin selaamaan dokumenttia. Siellä oli niin kuin, että jos on 5 käyttäjää. Ensiksi se oli, että jos on 4 käyttäjää, tai niin mä käsitin, mutta ilmeisesti mä jotenkin tuli väärin ja näin. Mutta okei, jos on 5 käyttäjää sillä G Suite-tunnuksella, sulle on rajattomasti Driveissa levytila, tallennustila. Siis rajattomasti. Se oli semmoinen niinku, okei. Take my money -momentti siinä kohtaa. Siis kaikki ne muutkin janoret, mitä siinä on, niin sikseen. Mut hei, rajattomasti ja hyvin tuetulta Google Driveilta. Tarkoitan hyvin tuetulta sitä, että sitä niinku, esimerkiksi monet Linux-jakelut tukee sitä out of the box -meiningillä, että sinun ei tarvitse kun kredentiaalit antaa sinne, niin se mounttaa sen siihen sun käyttöliittymään. Wow. Mut niinku, mä pystyn Fusella ottaa siihen yhteyden, tai siis mounttamaan sen myöskin silleen, että se on mulla siellä sellissä tarjolla. Rajoittamalla levytilaa. Oh my god, siis ihan oikeesti se oli niin semmonen hetki, että mä suunnilleen löin omaa päätäni seinää siinä kohtaa, että niinku, miten mä en ole tajunnut tätä aikaisemmin. Mut joo. Okei, se ei ole vaan sillä tavalla, no nyt mulla on ilmatteeksi, no ei ole ilmatteeksi todellakaan. 1 käyttäjä, ja siihen vaaditaan 5, maksaa 8 € kuussa. Se on 40. 40 siitä, että sulla on rajattomasti levytila. 40 kuukaudessa. Take my money. Siis se on ihan, siis nyt mä olen niin sanotusti sanaton. Se tunne ja siis, ai että, siis se mitä mä olen toivonut on nyt tapahtunut. Ja mä palaan niin kuin tavallaan kotiini, koska mulla on ollut nämä seikkailut OneDriveissa ja Protoneissa ja muualla. Ja Googlen palvelut, ne vaan on hyviä. Ja mä en edelleenkään pidä niistä kuluttajapuolen palveluista. Mä en voi suositella niitä just sen takia, että se yksityisyys on siinä niin mitätön. Että ei. Mut G Suiten puolella tätä ei, siis mä en pysty sanomaan nyt ihan varmana. Mä haluan seurata ja tehdä tutkintaa siinä sen kohdalla vielä, mutta mulla on vielä toistaiseksi sellainen käsitys, että se ei ole ainakaan niin vakavaa.
Että se johtuu, saisi liittyä ihan sinuun, että miten sä haluat siellä laittaa ne asetukset, että minkälaisia lisäosia sä esimerkiksi Gmailiin haluat liittää ja minkälaiset oikeudet sä annat niille lisäosille ja näin poispäin. Että sinun pitää käyttää omaa päätä siinä, että mihin sä sitä, niitä tietoja jaat. Mutta Google ei ilmeisesti sitä hyödynnä. Niissä ei ole mainoksia. G-suunten puolella Gmailiin ei näy. Ne ei näy ne mainokset ainakaan. Mutta tota, se ei kerro sitä välttämättä, että mikseikö se niitäkin sitten kuitenkin jollakin tavalla seuraisi se järjestelmä siellä, siellä tota konepelin alla. Mutta siis sähköposteja. Mutta tuskin. Mä vähän epäilen. Se on vähän vaikea, kun sinne tehdään tämmöinen yksi käyttäjä. Sitten sinne tehdään omat domainit, mitä sulla on. Ja sitten niihin domaineihin tehdään ne käyttäjät. Tai oikeastaan käyttäjät tehdään ekana. Sitten tehdään domaineissa, päätetään, että mihin domaineihin näitä käyttäjiä niin kuin halutaan laittaa tai liittää. Ja sitten tehdään aljaksia, että saadaan sähköpostitkin niihin, että omalla SMTPllä ja näin poispäin. Mutta anyways, se nyt toimii. Ja se, mitä niin kuin tämä G-suite antaa sinulle esimerkiksi Gmailin kohdalla, niin siellä on ihan mielettömästi asetuksia, mistä mä pidän. Niin kuin mä oon kertonut siitä, että mä vihaan semmoista liiallista yksinkertaistamista semmoista tässä kohtaa. Sitä pelkoa ei ole meinaa. Siellä on ihan älyttömästi asetuksia, semmoisiakin, mistä mä en voi millään tavalla tietää, mitä ne kaikki edes tarkoittaa. Mä oon pitänyt ne nyt toistaiseksi defaultilla. Mutta jotain, joitakin juttuja, outbound, gatewayta, että mä pystyn käyttämään SMTPtä, jos mä haluan lisätä sinne Gmailiin jotain ulkoisia sähköpostipalveluja. Nyt mä voisin tehdä sillä, siellä on semmoinen asetus, ne ei muuten ole esillä. Ynnä muuta. Siellä on niin kuin paljon tämmöisiä, niin kuin, että minkälaisia toimintoja sä haluat sinne hyväksyä siihen sun järjestelmään. Se on niin kuin aivan mahtavaa, että mä pystyn hallita itse kaiken. Ja sitten toinen ihan mahtava asia, ja miten mä en olisi näinkään pitkällä vielä, on G Suiten supportti. Siellä live-chatti, se on aivan ehdoton tuki näissä asioissa, kun sä menet tutkimaan noita asetuksia ja sulla menee sormi suuhun, että nyt ei niin kuin käsity. Se oikein ei löydy Googlestakaan kunnolla dokumentoitua juttua siitä, että joku ohimenevä juttu saattaa mainita, mutta ei oikeastaan sille spesifikkinä, että mitä tällä haetaan, tällä asetuksella. Sä kysyt sieltä, niin support-väki vastaa tosi nopeasti yleensä. Ja sitten ne tekee sen myös ajan kanssa. Itse asiassa tänään meillä oli yli 4-tuntinen sessio tukihenkilön kanssa, kun me selvitettiin tätä SMTP-asiaa, kun mulla oli semmoinen ongelma, että miten mä saan mun toisesta, tai miten mä voin käyttää mun työsähköpostia, miten mä voin käyttää mun työsähköpostia mun tavallaan niin kuin normaali käyttäjältä, ilman että mun sen normaali käyttäjän sähköposti näkyy headereissa. No, se selvisikin sillä tavalla, että jos mä olen asettanut domainin sinne mun G-suiteen, kummatkin domainit, mistä mä haluan lähettää sitä sähköpostia, ja ne on siinä saman käyttäjän alla, niin SMTP ei voi ottaa käyttöön silloin, koska se käyttää aina sitä tavallaan niin kuin pääkäyttäjän SMTP-palvelua, mikä on sitten taas niin kuin se mun normaali sähköposti. No, mä selvitettiin se sillä tavalla, että mä renäimäsin sen mun pääkäyttäjän tavallaan tällaiseksi niin kuin sähköposti hallinnaksi tai hallitsijaksi, missä sitä voisi sanoa tämmöiseksi adminiksi niin kuin tavallaan, että sen kautta periaatteessa menee kaikki. Ja sitten mä teen toisen käyttäjän, missä mulla on aljakset. Niin nyt kaikki sähköpostit, vaikka mä käytän vaikka janne@granström.fi, niin se toimii niin, se näkyy lähettäjällä janne@granström.fi, mutta siellä niin kuin headereissa, kun sä menet kattoo, että resepti, tai mihin se pitää tulla oikeastaan takaisin se vastaus, niin siinä näkyykin sitten emails@granström.info. Ja se oli niinku tää juttu, että mä haluan just sitä, että jos mä puhun vaikka asiakkaiden kanssa sähköpostin, niin mä haluan, että ne välttämättä näkee sitä janne@granström.fi, että ne menee siitä, niinku, että miksi täällä on tämmönen. Tuskin ne niitä headereita kattelee, mutta mä en halua, että se on sielläkään. Niin me selvitettiin se tällä tavalla tosiaan. Aika hienoa. Mä en ole siis tajunnut sitä heti, että niin kuin itse, että sieltä sitten tuli semmoinen vinkki. Nämä on just näitä juttuja, mitä mä arvostan todella paljon, varsinkin silloin, jos mä maksan siitä palvelusta, niin tää on ihan mahtavaa, että niin kuin se toi. Protonissa oli ihan kanssa sama, että niin kuin se keskustelu oli tosi nopeata.
Et vastauksia tuli, vaikka mä Twitterin kautta tein sitä, että siellä ei ollut semmoista chat-palvelua, mutta kuitenkin niin nopeasti tuli sielläkin ja saatiin asiat eteenpäin ja silleen, että justiin, että sitä mobiiliversion päivityksiä tuli aika paljon. Et siinä oli justiin se, että yritettiin saada sitä freezingia pois siitä. Ja sitä vähän saatiinkin, että se on ilmeisesti jotenkin sen välimuistikäsittelyssä on ilmeisesti joku, että jos sulla on iso inboxi, niin se haluaa ladata vähän liikaa niitä sinne tavallaan niin kuin välimuistiin ja se sitten tökkäsee siinä kohtaa. Sitä optimointia ne nyt jatkaa siellä, mutta mä en nyt sitten enää sitä hirveästi seuraa. Sitten tosiaan, mutta nyt ollaan sitten jo Googlessa maksavia asiakkaita. 40 kuussa rajattomasta levytilasta. Salatusta levytilasta. Että se pitää muistaa kanssa, että täällä nyt on käytössä salaukset ja kryptaukset tällä puolella. Siis G-suiten puolella. Aivan mahtavaa. Mä oon siis aivan täpinöissä. Mä olin eilen niin kuin ihan euforioissa siinä, kun miten hyvin se tuki toimi. Että niin kuin me ollaan nyt pari päivää niin kuin tätä asiaa yritetty saada eteenpäin, tätä sähköpostiasiaa. Ja tänään se sitten selvisi, että miten se kannattaa tehdä toisen henkilön kanssa tosin. Mutta niin kuin eilenkin justiin niin oli pitkä, todella pitkä, niin kuin yritettiin saada asiaa menemään eteenpäin. Ja nyt se on sitten selvitetty ja nyt systeemit toimii ja pääsee taas tekemään. Että mulla on niin kuin mä koko viikkoa oikeastaan päässyt vastaille sähköposteihin, koska mä en ole halunnut tavallaan niin kuin tehdä toiseen sähköpostitiliin senderipuolelle, mitä kun mä halusin sitten taas alkaa käsiin miljoonia viestejä siirtelemään. Mä oon nyt sen tehnyt jo, niin nyt se saa sitten, nyt sitten pääsee taas sähköpostiin käsiksi, mutta joo, kuitenkin Googlessa ollaan. Tämä on jotenkin niin ironista, että niin kuin edellisellä videolla, mitä mä en julkaissut, ehkä jopa onneksi, niin mä haukuin alimpaa helvettiä koko Googlen, mutta nyt mä olen sitten takaisin. Kyllä, Routasen, niin. Mutta siis, en mä tiedä, mutta Gmaili itsessään siis, niin kuin se miten sä haluat sähköpostia käyttää, niin se on niin kustomoitavissa, perkele, kun en osaa suomea enää. Niin, joka tapauksessa, niin se on semmoinen, että siellä sen, niin kuin, sä saat sitten just oman näköiseksi palvelusta. Ja tuolla G-suiten puolella noiden asetuksien kanssa, niin vielä enemmän ja vielä syvemmälle. Et siellä on niin kuin salauksille ihan omat juttunsa. Se on niin laaja se ominaisuuskirjo, mitä siellä on, että mä oon ihan täpinöissä. Mä tykkään meinaa ihan älyttömästi noista kaiken maailman asetuksista ja tutkia, mikä mikäkin tekee ja kaikkea tällaista. Se on ihan helvetin siistiä. Nyt mä olen siellä, missä mun olisi pitänyt varmaan olla semmoinen 10 vuotta sitten. Mutta 40 kuussa, 5 käyttäjää rajattomalla levytilalla. Minä olen iloinen mies tällä hetkellä. Joo. No. Kertokaa mielipiteitä ne Googlesta. Onko teillä yritystilejä siellä? Itse asiassa G-suitissa ei tarvi olla sitä oikeaa yritystä edelleenkään. Ne ei halua Y-tunnuksia, ne ei kiinnosta se. Ja mulla ei ole myöskään Y-tunnusta, mutta mulla on niin kuin tavallaan toimiva systeemi tuolla. Anyways. Niin kuin mä olen aikaisemmin video kertonut. Mutta joo. Kertokaa hei mielipiteitä ne Googlesta ja Protonmailin kohdalla, niin onko teillä sieltä kokemuksia ja ootteko te sinne yrittäneet viedä tuommoista päälle 10 000 viestin inboxia hakemisto rakenteineen? Ootteko te käyttänyt Britseä, mikä on äärettömän hidas, mikä oli myöskin yksi vaihtoehto, että mä voisin käyttää sitä Britseä Thunderbirdin kanssa ja sitä kautta niin kuin tavallaan normalisoida sen sähköpostin käytön, mutta ei, se kun se on äärettömän hidas. Ja jos sun esimerkiksi tarvii siirrellä paljon tilien välillä viestejä, niin
timeouttia tuli aivan liikaa. Et se, ne sanoi, että se ei ole enää beta-vaiheessa, mutta kyllä se on beta-vaiheessa, että ei se ole vielä täydellinen. Mutta joo, kertokaa mielipiteetänne, kertokaa haluatteko näitä tämmöisiä saunavideoita täällä lisää. No ei, halutetaan jättää, mä en tee näitä, koska täällä juttu lentää. Tää on jostain syystä, mä en tiedä. Ulkona on ollut 30 astetta lämmintä tänään, minä olen saunassa. Koska sit kun mä tuun saunasta ulos, niin toi 30 astetta tuolla ulkona tuntuu hyvin viileältä. Heippa!